Moi. Mulla ei tänään oikein mitään sen kummallisempaa aihetta ole. Niin kuin ei kyllä vissiin yleisesti ottaen muutenkaan. Mutta joo, tänään ei oikein irtoa spiikit. Ei niinku millään. Viime kerralla oli ehkä vähän tunteikkaampi meininki. Ja ehkä ei nyt mennä ihan sillä tavalla. Mutta mulla on normaalisti 2 kameraa. Normaalisti 2 kameraa ja sitten tää kännykkä. Ja nyt tällä kertaa sillä lailla, että toinen kamera on yhteishuoltajuuskamera. Se on lainassa. Mulla on vaan tää mun stopparikamera käytössä. Niin oli pitkästä aikaa kiva tehdä stopparina videota. Niin ajattelin, että tehdään nyt sitten tämänkin kertainen video. Tai ite toi kasaushomma niinku stopparina. Mutta siitä huolimatta nahkaessu on nahkaessu. Mun nimi on Jussi, edelleen a.k.a. Lihasolki, a.k.a. Suisi Tender. Ja en tiedä näkyykö sinne asti. Kasalla on tänään tämmönen. Tekijän oikeasta syystä en voi soitella musiikkia, mitä mä täällä kuuntelen, kun mä rakentelen näitä. Osuuko sinne? Joo, muistu taas mieleen, että stoppareiden tekeminen on aika hidasta puuhaa. Rupes maltti vähän loppumaan, mutta tuli narsissit valmiiksi kuitenkin. Sitten